Huonot grillipihdit joustaa liikaa. Nämä pihdit oli tehty tällaisesta metallilevystä, jotka taipuu. Niille ei saa painavimmista tavaroista minkäänlaista otetta. Oli aika siis hankkia kunnolliset pihdit, joissa on tukevammat varret. Tässä myöskin levymäiset varret, mutta ne on taivutettu tuollaiseen U-profiilimuotoon, jolloin ne on hyvin jäykät. Näillä pihdeillä pystyy tarttumaan painavampaankin tavaraan ja se nousee ihan kevyesti. Löpsypihdeillä ei onnistu. Parin kilon lihakimpale on mahdollista nostaa. Salaisuus on juurikin siinä, että varret on taivutettu U-profiiliin, jolloin ne sitten tulee ihan jäykät.